Tervetuloa Bridgestone Newsin maailmaan tänäänkin. Aiheena uskomuksia, väittämiä renkaista ja rengasalasta sekä kuljetusliikkeiden arkea koskettavista aiheista. Ja tänään studiossa Jukka ja Marko. Kiitos. Terve. No niin. Ollaan myöskin kuultu väittämiä, että silmällä näkee, että paineet on kohdillaan, tai mosalla kun mosa ottaa siihen renkaan kylkeen, niin osataan sanoa, että onko niitä ilmanpaineet kohdilla vai ei. Niin mitä sanotte tämän tyyppisestä rohkeasta väittämästä? No, Yhdysvalloissa näillä tienvarsilla olevissa huoltoasemilla siellä jopa myydään tällaisia mosia, joilla voi paineensa testata. Mutta kuten me tiedämme Amerikassa hyvin, on kaikki hiukan paremmin. Kuten me tiedämme hyvin, ehkä siitä jonkinlaisen käsityksen saa, että onko se tyhjä vai onko siellä jotain. Mutta kyllä niin taulukkopaine täytyy selvittää mittaamalla ja nimenomaan säännöllisellä mittauksella. Mikäs on säännöllisen mittauksen määritelmä? Kerran viikossa on hyvä benchmark siinä. Mitäs Marko sanoo mosalla muksautteluun? Joo, kyllä se mosalla muksauttelu on vähän semmoista, sitä valitettavan usein näkee kyllä, ja useimmissa ajoneuvoissa se mosa roikkuu siinä kuskin oven edessä portaassa, mutta se on ihan totta, että jos se on ihan täysin tyhjä se rengas, niin sitten se varmaan huomaa. Mutta jos otetaan tuommoinen tyypillinen paripyöräasennus vaikka, ja siellä sanotaan, että ulomassa renkaassa on se 9 paaria painetta, mikä nyt olisi ehkä se oikea paine, ja sanotaan sisemmässä on 8 paaria, niin ei sitä kyllä mosalla kopsauttamalla huomaa sitä eroa, mutta se yhden baarin... sisämärenkaan. Ei, varsinkaan sisämärenkaan osalta, niin se yhden baarin tiputus siinä, niin sillä on ihan valtava vaikutus siihen renkaan kulumiseen. Joo. Katsotaan sitä vähän tarkemmin myöhemmin, mutta se, että sen yksi baari ero, onko se 9 paaria, 8 paaria, sitä ei näe silmällä. Sä et tunne sitä mosalla kopauttamalla, etkä puukengen kärjellä. Eli kyllä se on, se on äärimmäisen epätarkka mittausmetodi. Se on ainut, että jos on ihan täysin tyhjä se rengas, niin sen ehkä huomaa vielä, mutta ei semmoista... Silloin peli on usein menetetty jo. No silloin peli on jo menetetty. Et ei semmoiseen säännölliseen tarkastukseen, että katsotaan, että onko kaikissa 9 paaria, niin ei se kyllä onnistu. Et kyllä se on mittari ihan puhtaasti mittaamalla se paine, niin se on ainut Eli keino. jätetään se mosa sitten huoltoon ja sitten kommunikointiin. Juuri näin. Kyllä. Hyvä. Tää saatiin ratkaistua tämä kysymys. Mitäs mieltä me ollaan siitä, että renkaat on kaikki mustia ja pyöreitä? No joo, on totta, että mustiahan ne on ja pyöreitäkin. Useimmat niistä on pyöreitä, mutta kyllä niissä on aika valtava määrä eri ominaisuuksia jo ihan puhtaasti niin kuin materiaalitasolla. Et ensinnäkin tietysti rengas sisältää hirveät määrät erilaisia kumiseoksia, siellä on paljon erilaisia lisäaineita, siellä on rautaa, siellä on nailonia, siellä on kaiken näköisiä vahvikkeita siinä rungossa. Ja kaikilla niillä on joku merkitys, ettei niitä sinne ole niin ihan vaan huvikseen laitettu ja yritetty tehdä jonkunnäköistä pannukakkua, että saadaan siitä renkaasta niin riittävän paksu. Niin kuin aikaisemmin mainitsin, että pelkästään sillä kumiseoksella on aika iso merkitys siinä, että se on optimoitu niihin olosuhteisiin, mihin se on tarkoitettu. Kyllä. Jos se on tarkoitettu talviolosuhteisiin, niin se on aivan erilainen se kumiseos kuin se, että se on tarkoitettu Etelä-Euroopan lämpimiin olosuhteisiin. Äkkiseltään molemmat on kyllä mustia ja pyöreitä, mutta siihen se sitten jääkin, että ei niissä ole mitään muuta samaa. Sitten vielä eri komponenteilla on paljon erilaisia ominaisuuksia, sitten on kalliimpia komponentteja ja halvempia komponentteja, joissa voidaan monesti sitten tämän lopputuotteen hintaan vaikuttaa myöskin sitten, että valitaan halvempia osakomponentteja, jolloin koko kokonaisuus kärsii myöskin sitten. Kyllä. No, lienee selvää, että ne on mustia ja pyöreitä, mutta siinä on paljon muutakin. Joo. Hyvä. Tässä kaikki tältä erää. Seuraavassa jaksossa sitten lisää uskomuksia ja väittämiä. Moi moi! Moi moi!